Hyvin kai täällä menee, kun näin kaunis sää on, niin, niin mikä täällä on ollessa ja hieno ruska päällä. Ja me oltiin Sergei Raakkelin kanssa, joka on yksi ammattikalastaja täällä, niin hänen kanssa oltiin verkkoilla. Mitä äsken laskeskeli tuossa, niin tuplaverkkoa kohden, noin 2 kiloa oli kuhaa, eikä se vielä ole liikkunut, niin veden lämpötila kun laskee tuonne alle 10, niin saalismääräkin lisääntyy. No mehän ollaan lähinnä tämmöisiä rysäpyytäjiä, katiskapyytäjiä. Ja talvella on tietysti se verkko pääasia, että meillä ei ole oikeastaan rysiä jään alla ollenkaan, mutta verkoilla pyydetään pääsääntöisesti. Eli tännehän kaivattaisiin kyllä talvinuottausporukoita. Täällä on tilaa kyllä, missä nuottaa vetää ja saalista varmasti tulee. No kyllähän tämä aika niin kuin tämmöistä käsillä tehtävää työtä on, mutta onneksi on tullut koneita avuksi, esimerkiksi verkonvetolaitteita veneisiin, että pystyy pitämään isompia määriä verkkoja ja helpottaa sitä fyysistä rasittavuutta. Meillä on niin kuin puitteet on nyt todella hyvät. Hallissa on kalusto kanssa semmoinen, että sillä pääsee kyllä todella hyvin liikkeelle. Eli sieltä löytyy kaikki massauskoneet, suomustuskoneet, sitten löytyy nahoituskoneet. Eli hyvät puitteet on kyllä työskennellä. Esimerkiksi tuollakin kalakoulujen puolella, niin siellähän opetetaan jo ensinnäkin fileraaminen, mutta kyllä se tuo käytäntö on se, joka opettaa kalastajalle. No me on kalastajien kanssa sovittu, että me kaikin keinoin autetaan heitä alakuun ja sitten sanotaan, että tuo juridinen puoli hoitaa sitten Ahosen Markku varmasti, joka on kalapuolen koordinaattori tässä Lapin alueella ja häneltä tulee se viimeisin tieto. Mutta me opastetaan kyllä tässä järvellä kaikin keinoin, mitä vain, jos saadaan uusia kalastajia tänne. Ja kun me saadaan. Osa kalastajista lähettää kalat tukkureille pistettynä ja taikka perkattuna. Ja osa sitten valmistaa itse sen ihan tuonne fileiksi ja massaksi ja myy sitten yksityisille ravintoloille ja suurkeittiöille, jotka käyttää sitä enemmän esimerkiksi kalamassaa. Ja Kemijärven kaupunkihan meitä tukee tosi hyvin tässä hankinnassa, eli hekin ostaa satoja kiloja vuodessa meidän tuotteita. Niiden kautta pystytään saamaan oikea hinta sille kalalle ja sitten sanotaan, että onhan se työn arvostustakin, kun sinä saat siitä oikea hinnan sitä kalasta. Lähinnä sitä omaan työn arvostusta. Verkothan ei mene sekaisin eikä mersu rikki. Tervetuloa Kemijärvelle kalastajaksi.